Dungeon. Dynamite. Vittu, miksi sä alas sieltä tulit? Mikä runkkari! Riihin kukko esitti sen siivillään ja keinahdellen tanssi kultaiseen lampeen. Who's that? Flashbang out. No vittu. No joo, vittu, mini varmaa, vittu, vittu, siitä omikankaa. Anna riikin kuko lentää, jengi puhuu pyssyjä blam blam, alamaa ilman kytkyjä. No sano mitä sanot, se on vapaus vielä sen, kun lähet viiltele, anna riikin kuko lentää. No joo, vittu, mikä on assisti. Vai vittu. Vittu tää alkaa silleen vituttamaan. On tämä saatana! Vittu. Mistä sä avasit Tom? Päästä siihen noin sieltä ylhäältä. Nyt on vielä enemmän tekemistä kuin on rahaakaan. Vittu mikä on assisti! On autoa ajava majava takana kanalla vieressä korava. Majava.